Moro YouTube-orjalaiset! Minä pelaan minun kaverinkaan One Armed Robber. Oota, ottiko tää screenshotti nyt? Ei! Mä rekordan! Joo, niin mä pelaan mikä onkaan? Robberi. Ja me ryöstetään toi mansion. Niin. Okei, mä menen, hei, tuu mukaan etuovista. Tuu. Oota nyt, mä täällä otan tää Big Lock, mikä onka. Kun musta miehet vähän se robataan, niin tämmöistä mansioni tätäkin. Mikäs lockpick on tän, niin sitten ei hätää vaikka... Hei, tuu tänne. Liet! Sitten mene vaikka tuon laatikon taakse. Mikä laatikko? Bro! Eteikö toi tyyppi toisi Eteikö toi tullee tuon nimalan lockpicka? Komenta näkee mut! Aina spiklokka nappe. Okei, ovi on auki. Voi mennä. Get in here, you slowpoke. Okei, tässä on yksi tyyppi. Okei. Onko se minä vai tää peli vähän se on rasistinen? Miksi nää varastajat pitää olla niinku mustia? Tämä on se rasistista. Joo, tajuan. Oota. Mä ehdotan Robin. näille orjille, että pelaat tätä peliä. Pelaat tätä peliä, jos haluat. Hyvä peli, ilmanen. Ei ota niin paljon tilaa. Noniin. Sponsorointi. Okei, mennään etuovista. Ulos. Open the door. Liet. Niinku tää on aika outo peli. Nää vartijat ei huomaa mitään. Joo, ne on hyvin disabled. Hei, oota. Sitten kun mä sanon noi alarmsit, Niin, heti kun mä sanon noi alarmsit, mitä disabled, niin sitten mä voin rikkoa toi ikkuna. Sähän näit sen paikan, mistä me yhdessä yritettiin mennä, paitsi se aktivoi noi alarmit. Okei. Niin sen me voidaan mennä sitten siinä rikosse. Okei, mä jätän tän. Mä Yes a boom boom girl. Yes a boom boom girl. Okei, noin lockpick. Ammuiko sä edustaisiko mua? Ei. Stupid! Okei, tää oli häviö. Okei, reset.
Ei. Liset! Blie. Liset! Okei. Fat Juicy and Wet are doing gangbang and pussy so good. Let me throw up a set. Niin, mä oon aika varma, eikö... Mä oon aika varma, että sä et saa YouTubessa sanoa tommosia. Just et sä piippaa niitä. Ei se haittaa. Mingo, why don't you work? I'm behind this bit. Aloitetaan vaan. Ei aloiteta uudestaan. Ja ei voiteta pois. Mä unohdin jättää muut kamat. Okei, mä sillä aikaan katso tää... Missä se huone? Yksi huone on. Ikarma, itse. Da is a bunker. Stop shooting me! Pääsi hätäpiorille. Eikökö hakea 2 drilliä? Ai grilliä. Grilli, ne porakoneet. Grilli. Niin, 2 porakoneet. Mä kuolin. Oh. Country road, take me home to the place. Oh. Ja mä kuolen ihan kohta. Joo, mä kuolen ihan kohta. I ran out of fuck. Bro! Joo. Haluatko sä mieluummin ryöstää pankin? Pistetään mieluummin pankki. Broda. Mä vain enemmän lopetan tähän videoon. En mä enää jaksa tätä. Heippa orjat! Video loppuu tähän, koska mä en jaksa tätä ryöstelyä enää. Heippa!